Moikka, mä oon Janne Viitamäki. Mä oon telkkarikuvaaja ja videontekijä. Mun yrityksen nimi on Freerun Productions. Mulla on aika ajoin ollut mielessä jotain aiheita, mistä mä voisin pikkasen kertoa, mutta mä en oo saanut sitä aikaiseksi, koska kuvauksissa on aina niin kiire ja muutenkin ei ole ehkä niin helppoa nyt tulla tälle puolelle kameraa. Tää on eka kerta. Mutta nyt on hyvä sauma. Ollaan mun autotallissa. Mä olin pakkaamassa kamoja huomista kuvauskeissiä varten. Kuvaus tapahtuu Pohjanmaalla teollisuusympäristössä ja asiakkaana on loppujen lopuksi ruotsalainen yritys. Mä menen tekemään pikkasen B-rollia sinne, eli haastikset tehdään Ruotsin päässä ja mä kuvaan sitten siihen jotain kuvituskuvaa tuolla tehtaassa. Niin mä ajattelin, että tässä on hyvä sauma nyt sitten esitellä tällaista, että miten mä varustaudun keikalle. Koska tää pitää nyt aloittaa jostain ja katsotaan, jos joskus myöhemmin tulee parempia ideoita tai aiheita näiden videoiden tekemiseen. Mutta tärkeimpänä mä kävin tänään hakemassa päheet uudet tämmöiset Jalaksen turvakengät. Tehtaaseen ei ole mitään asiaa mennä kuvailemaan ilman tällaisia ja yleensä asiakkaat odottaa, että kuvaajalla on ihan omat kengät mukana. Mä kerran käytin semmosia irtokärkiä, mitkä tuntui lähinnä niin tosi vaarallisilta ja en enää halua ikinä käyttää, joten hankinpa tollaset, koska mun vanhat turvakengät haisi ihan pahalta ja ne meni halki tosta ja mä laitoin ne roskiin, mutta nämä toivottavasti nyt palvelee pitkään ja mä tykkään, että nämä on tosi hienot ja kaikkea sellaista. Mutta toi itse kuvaus, niin asiakkaan toive, että mä tiedän, että mulla on 3 tuntia käytettävissä. Mä tuun ajamaan tuplasti sen, eli enemmän ajamista, pakkaamista kuin mitä sitä kuvaamista, mutta asiakas haluaisi, että ensinnäkin 4K-laatua ja halusi, että kamera liikkuu, niin mä otin tämmösen Rhino-sliderin sitä liikettä varten ja Sonyn FX6 kamera tommosella yleiszoomilla 2470. Ja sitten laukussa on 16:35 laajis lisäksi, että jos mä luulen, että mä käytän myös sitä jossain kuvissa. Sitten on toinen Sachtlerin jalusta, mikä on tosi nopea nostaa ja laskea, koska siellä pitää toimia aika nopeasti, että saadaan tarvittavat kuvat tehtyä. Sitten on pikkasen valoa, eli 2 tämmöistä Rotolightin 120 wattista paneelia, mistä mä saisin periaatteessa jotain väriefektejä, mutta nyt tänään, tai siis huomenna, on tärkeää lähinnä se, että saadaan valaistua sille kivan näköiseksi se kuvattava ihminen, joka tekee niissä kuvissa tiettyjä juttuja. Tämä on periaatteessa se koko setti, mitä mä tarvin, eli turvakengät, kamera, linssi, 2 linssiä, vähän varaakku ja tämmöisessä, tää on tämmöinen reppumallinen. Joskus tehtaissa on yllättävän pitkät noi etäisyydet, niin se on hyvä, että jotain kalustoa saa selässä kulkemaan. Niin tämä, noi valot, kamera, slideri, nää lähtee mukaan, mutta mä tiedän, että mä joudun kuvaamaan kännykän näyttöä ja siinä on aina vaarana se, että heijastuksia tulee vähän sieltä sun täältä siihen kameran näyttöön. Niinpä mulla on jotain varakalustoa, mitkä mä pidän auton perällä ja haen siinä tapauksessa, että satun tarvitsemaan niitä. Niin mulla on tämmönen pieni flagi mukana, jolla mä saan tehtyä varjon sitä kameran näyttöä varten, jotta mä saan blokattua ne vaikka rumat kattovaloheijastukset pois siitä kameran näytön pinnalta. Sitten sinne auton perälle menee lisäksi tämmönen asekotelo, joka sisältää tommosen pidemmän sliderin. Elikkä tuplaten pidemmän kuin toi kisko. Että jos mä johonkin alakulmakuvaan vaikka haluan vähän pidemmän kamera-ajon, niin mä voin
voin tämän sitten halutessani ottaa sitä varten. Eli sitä suurta visiota varten. Mutta sitten kaikista tärkeimpänä lisävarusteena on tämmönen salkku, koska mä tykkään varautua yllättäviinkin tilanteisiin. Niin tässä on oikeastaan kaikki, mitä mä saatan tarvita. Täällä on teletsuumi, jotain tiukkaa kuvaa varten, linssin puhdistusvälineitä, varajärkkäri, eli kamera, jolla mä voin tarvittaessa napata vaikka valokuvat, jos sille tulee yllättäen tarvetta tai toivetta asiakkaan suunnasta. Tai sitten mä pystyn korvaamaan tämän Sonyn FX6 tällä järkkärillä. Sitten mulla on tähän liittyen niin kuin kaikenlaista tingentangelia, eli akut, laturi, jotain kahvaa, että se pysyy oikeasti käsissä. Sitten mulla on tohon myös suuntamikki, jolla ne varakuulokkeet, Sonyn nappimikkisetti. Jos mulla menisi jossain kuvauksessa yksi nappimikki rikki tai tarvitaan enemmän äänikanavia, niin mulla on varanappimikki mukana täällä ja tuulisuojia siihen ja kaikkia tarpeellista. Sitten mulla on noita järkkärihommaa varten myöskin tarvittavat ND-filterit, eli sekä tuolle telezoomille että laajikselle, tälle yleiszoomille löytyy omat NDt, koska silloin sitä järkkärissä ei ole ND-filttereitä sisällä, eli se valo voi tulla liian kirkkaasti sinne kennolle, ja sen takia, että saadaan semmoista elokuvallisen näköistä tai oikeastaan järkevän näköistä kuvaa aikaiseksi, niin sitä on hyvä pystyä himmaamaan jollain. Sitten mulla on jotain nappimikin piilottamiseen välineitä, jos välttämättä halutaan tehdä sitä piilottamista. Siitä joskus toiste lisää. Työkaluja. Isompi setti, jolla selviää vaikka mistä. Sitten on tämmönen pieni Rotolightin valo. Toimii paristoilla tai akkuparistoilla, eli samoilla kuin nuo nappimikit. Steippiä, puuteria. En tiedä, olisiko mä tarvinnut nyt, mutta onpa kuitenkin. Periaatteessa mä voisin tehdä tällä melkein koko videon, mutta en mä nyt tee, mutta mulla on hyvä mieli, kun mä otan tämän mukaan, niin mä tiedän, että mä selviydyn, jos mä itse vaan multa irtoa pää tai mitään sellaista, niin jos mä itse on kunnossa ja noin, niin tää on mulla mukana, niin mä selviän tilanteesta kuin tilanteesta ja se lisää mielenrauhaa. Tällaista tällä kertaa. Nyt mä alankaan pakkaamaan näitä kamoja ja toivon, että tuolla on hyvä sää ajella kohti Pohjanmaata. Katsotaan, mitä seuraavalla kerralla keksin.